niin äsken loppu kamera, tai siis valitti akun loppumista, mutta kokeillaan vielä, että toimii. Nyt ollaan tässä junaradan vielä. Hiihtolatu menee toisella puolella. Hyvä. Tule mennä. Tän. Tonne noin. Kesällä hiihtolatua voi kulkea, mutta silloin se on vaan juoksulatu. Mutta se ei. Nyt siinä on latu, niin nyt siinä ei voi kävellä. Ai niin, toi Lahdentie silta on tuolla kaukaan, elikkä no, paljonhan tästä on 500 metriä tai jotain, että ei sen kauempana käyty. Ja nyt kamera osoittaa Tampereen kaupungin suuntaan.